Heipä hei! Morjens! Tarvon katsojat siellä niin näyttöjenne takana. Tänään, kuten kuvasta näkyy, meillä on Logitechin DTS-kuulokkeet G533 7.1 kuulokkeet. Virtuaaliset 7.1. Virtuaaliset, totta kai virtuaaliset. Käydään ensin, vaikka se tässä nyt jo esillä onkin, niin käydään ensin unboxaamassa tämän herkkupalan. Mm. Sellainen unlaatikointi siinä. Nyt päästään itse sitten laitteen kritisointiin. Kyllä. No mitäs mieltä Keijuli on tästä? Keijuli, niin. Hammaskeijo. Me olemme tällä kertaa nyt tosiaan olemme. Siis, mitä siitä nyt on mieltä? Ihan, mitä on? No, ihan näppärän oloiset tollaset langattomat kuulokkeet, nehän on niin, että tota. Joo, no käydään siis ihan. Jos nyt ruvetaan ehti tähän ulkonäkyyn keimeen käydään, aloitetaan käsiksi, niin joo. Tota, ne on tollaset about kuulokkeen näköiset kuulokkeet ja ei, en olisi paremmin itse voinut. Kyllä, ja sitten nämä päädyt ovat tietenkin, ja tämä sivu tässä on tämmöistä sormenjäljen mustaa. Kyllä, ja myös tarkoittaa sitä, että kun kosket, niin jätät itsestäsi merkin. Kyllä, biologisen jalanjäljen välittömästi. Täällä on muutenkin jo muutama turri löytyy. Joo, muu. Eli hermo. Respavnin plyyssisohvat imaisevat heti. Kyllä. Tai sylkeisevät heti kaiuttimen plyysiä. Kuulokkeen kylkeen. Anyway, muuten tämä ulkoasuhan sitten on tämmöistä hieman halvan näköistä muovia, mutta kai se ihan kestävää on, ei siinä sen kummempaa, mutta ei, niin kuin, ei siis nyt ulkonäöllisesti nyt, ei nyt silmiä huumaa suoranaisesti, siis niin kuin, ei nyt yritä olla mikään design, ehkä se nyt tässä nyt mennään niin kuin niin, tekniikka, tunnettukaan, tekniikka mennään niin kuin tekniikka edellä nyt tässä laitteessa. Joo, ja tekniikasta, otetaan nyt tekniikka sitten käsittelyyn, niin tuota, aloitetaan tästä hauskasta. Eli päähän istuvat oikein hienosti. Mun mielestä tuntuu oikein mukavalta. Sitten jos haluaa pelata vaikkapa konsolilla tai siis tähän konsoli yhteen sopii. Siitä pitää huolen tämä Universal Serial Bus -puikko. Tämä kuulokehärpäke käyttää nyt modernia on-off-asentokytkintä. Eli nyt se on off-tilassa ja kun avaan kuulokkeen, niin super modernia. Joo, 15 metrin kantamalla langattomat, täysin langattomat. Ja sitten näissä on tämä taittuva, että voi laittaa näin. Niin. Yleensä saa nämäkin osat musiikkia. Mitkä joo, nämä ovat? Solisluut niin pääsee nauttimaan äänialoista. Mm. Joo. Solisluut basso hieronta. Mä en tiedä, onko tämä nyt ihan järkyttävän mukava pitää tässä. Siis jos niin, vertaatko sä nyt siihen, onko se mukavampi pitää päässä vai roikkuen rinnalla? Jos mä käytän kuulokkeita, niin sit mä otan ne pois, mä laitan ne johonkin pöydälle. Mulla on yleensä joku pöytä tai joku tila. Oletko sä nyt täysin varma, että on tätä varten? Joo, joo. Tää on niinku siis, jos sä menet lentokoneeseen, niin sulla ei niskaan ota ollenkaan. Kyllä. Onhan tämä nyt näin huomattavasti parempi kuin näin. On. Ja plus, kun tässä on tämä ominaisuus, niin sä voit olla siellä pelin tiimennyksessä näin. Ja sit yhtäkkiä sä voit olla DJ. Sit sä oot vaan näin. Sä voit heittää sen täältä näin. Näin kun pistän omat korvani tänne laitteen sisään, niin ne mahtuu tänne oikein hyvin. Mutta pakko sanoa, että mun mielestä pehmustet on ehkä pikkusilleen kovat. Ja vähän, tää on turhan karhea materiaali. Tää on aika karhea. Jos nyt kuunnellaan, nyt tekin kuulette. Kauhea meteli. Joo. On karhea kuin karhea. Niin on, siis kissan kielen karheus. Kyllä ehdottomasti joo. Samaa mieltä. Ja tämä matsku on sellaista, että jos tämän asettaa johonkin tämmöiseen niin kuin valmiiksi karvaseen tilaan, niin se imasee kyllä. Tai hetken päästä täynnä pölyä ja karvaa. Näin. Ne varmaan hengittää aika hyvin, koska joo, ne on tommoset paremmissa on nahkaset, mutta ei nahkasetkaan nyt
Niin, nahkana ei taas hengitä yhtä. Sinänsä toi varmaan pitkän pelisession... Riippuu mitä nahkaa, että jos on puhvelin ensi nahkaa, niin sitten se kyllä hengittää. Että... Joo, eli 7.1 DTS-ääntä mainostetaan kovasti. Se on kyllä hyvä mainosjuttu. Näissä kuulokkeissa ei valitettavasti ole kylläkään 8 kaiutinta, vaan niissä on 2 ja se tehdään kaikki. Eipä missään ole. Haluaisin nyt tähän tiedon, toimiiko se? No se, ei se toimi samalla tavalla kuin kotiteattereissa. Ei se toimi. Siis ei missään kaiuttamalla tehdyssä kuulokkeessa surroundi oikeasti toimi. Siis kyllähän sä saat sellaisen pienen illuusion, että jotain saattaa niin kuin täällä takapuolella tulla, mutta se on myös sitä tietoa, että sä tiedät odottavas, että sä kuulet takaa jotain. Ja käytännössähän, jos sulla on hyvät stereokuulokkeet ja esim. Peliin on tehty äänimaailma huvin, sä siinäkin kuulet sen äänen takaa, koska se tulee. Niin sä tiedät, mistä sä oletat sen kuuluvan. Niin. Sama juttu näissä. Eli sinänsä toi on vähän mainospuhe. Se on täysin mainospuhe, mutta bassontoisto on todella kova, hämmentävän kova jopa. Eli 20 kilohertsiin vai hertsiin? Kilohertsiin. Myytkö nyt DTS bassolla? En myy, mutta surround-äänen oleellinen osa on suppari. Joo. Ja silloin päästään supparin tuonne taajuuksiin. Ei parhaiden suppareiden, mutta päästään kuitenkin hyvän kotiteatterisupparin taajuuksiin. Eli sinne 20 asti. 10 mun mielestä ei kuule ihmiskorva. En muista, miten alas ihmiskorva kuulee, mutta voi Joo. olla, että sinne ei mennä enää. Mutta tämä on niinku silleen hämmentävä, että jos kuuntelee bassovoittoista ääntä, niin yleensä kuulokkeiden basso riittää johonkin asti ja sitten sä tiedät, että se on se raja ja sä kuulet ne ja nautit siitä. Mutta tämän kanssa pääsee vielä vähän matalaan. No itse asiassa, mitä nopeasti kuuntelin muutaman bassobiisin, niin menee kyllä itse asiassa perhanan alas. Ja se on kuitenkin vielä sellaista niin kuin... selvää ja iskevää bassoa, mikä sieltä tulee. Pakko myös sanoa, että jossain kohtaa se tietyt taivudet vähän jopa häiritsi. Tosi hyvin poistaa. Siis soundi on tosi napakka. Et melkein mikä tahansa biisi, niin se on suhteellisen napakasti ja terävästi toistuu nuo. Kyllä. Mutta sitten jotain huonoakin. Diskantti puolella on vähän mun mielestä hieman muovinen se ääni. Mielestäni se on vähän metallinen. Joo, no kuitenkin ei ole puhdas. Epäorgaaninen. Joo, ei kasvustoa. Ei ole kasvustoa eikä rihmastoa, ei. Niin. Mutta ihan oikeasti... pisti itselläkin, särähti diskantit korvaan. Sä kokeilit pelipuolen, niin mä en osaa siitä sanoa, mutta siellä tietty toistuu vielä useammin tietyt äänet. Musiikissa niin. on kuitenkin vaihtelevuus, niin, niin. No, siinä se varmaan ärsyttää nopeammin. Niin, siinä se varmaan alkaa nopeammin ärsyttämään. Joo, mutta siis on keskimääräistä... 70 € kuulokkeita paremmat. Itse Totta asiassa, kai, koska hinta on satku enemmän. Aivan, hinta on 170 € suurin piirtein. En tiedä, onko 170 € arvoiset ihan sitten, jos niinku lähdetään et miettimään, että mitä, että jos lähdetään ostamaan kuulokkeita, jos haluaa mennä niinku ääni edellä. Mutta... Harman Kardonit, edullisemmat. Imo. Sä et osta niin kuin langattomia kuulokkeita, jos sä menet ääni edellä. Ei. Sittenhän tässä on just niin kuin, että jos ostetaan peli käyttöön kuulokkeet, niin sitten nämä on tosi kovat. Nämä on langattomat, 15 metriä langaton säde, toimii konsoleissa, pleikkarissa, boksilla, toimii PCs ihan suoraan Windows 10. Kone, tää nappula kiinni, ei mitään ajureita tarvitse asentaa. Se on siellä, toimii, sitten tosta vaan on off toi. Ja mikrofoni ja äänenlaatu on tosi hyvä. Ja akun loppuessa oli jopa parimetrinen kaapelikin mukana. Että siinä joo, sekin on yllättävän pitkä. Joo. Ja akku kestoo 15 tuntia. Se on yllättävän pitkä aika. Ja... voittaa monet tällaiset tusinakuulokkeet. Et on joo, se niin kuin huomattavasti parempi äänenlaatu. Joo. Mut sit mulla on yhdet Telepigin kuulokkeet. Jotka on siis hintalapultaan noin 60 € luokkaa, ne on 3 vuotta vanhat ja niissä on huomattavasti parempi toi äänenlaatu. Mutta kyllähän näissä langattomuuskin maksaa. Joo, ne on tehty sen omansa. Ehdottomasti maksaa. Ja se selittää, tässä on niinku perustelu, että miksi tämä on 170 € eikä 50 €. Se on just se langattomuus, se on tämä helppokäyttöisyys, se on tämä vipstaagi ja sitten ne matalat taajuudet ja ne... Ei todellakaan kaikki kuulokkeet pääse. Ehdottomasti hyvät pelikuulokkeet ja leffakuulokkeet. Mutta sitten jos on niinku kultakorvaa halu nautiskella, niin sitten
Sitten, ne ei osta Logitechia. Sitten ei osteta Logitechia, kyllä. Ei. Kiitos seurasta ja ensi kerralla nautiskellaan jonkun muun mehevän kimpaleen kanssa. Siihen saakka. Hei hei! Hei hei!